Terveys kaikille. Minä olen Pekka ja tervetuloa Kareliaan. Tosi hieno nähdä siis tämmöinen joukko tämmöisiä innokkaita ja reippaita nuoria ja lapsia, mitä aina on. Minulla on ihan lapsesta asti sydän syttynyt urheilulla ja erityisesti lasten ja nuorten liikunnalla. Ja muistelen, että jalkapallo on tämmöinen slogan ollut, että jalkapallo yhdistää. Oliko se niin? Oliko jossain kisassa tämmöinen liikkuminen? Tässä näkyy, että jalkapallo yhdistää. Että minkälaisen joukon tai teidän yhteinen harrastus on yhdistänyt. Nämä kaikki nuoret ja lapset ja perheet ja talkoolaiset ja työntekijät ja valmentajat ja huoltajat ja mitä kaikkea tässä joukossa on, isovanhemmat. Ja tämmöisiä asioita me tarvitaan. Tarvitaan Suomessa ja ehkä erityisesti tällaisina aikoina tarvitaan tällaisia asioita, jotka tuo meitä yhteen, jotka rakentaa yhteyttä ihmisten välillä. Ja antaa nuorille semmoista asiaa, johon voi oikeasti vaikuttaa ihan sitä parasta innostusta, mitä elämässä on, sitä energiansa ja kehittyä siinä taidossa ja tiedossa ja saada kavereita ja saada ystäviä. Te ette ehkä arvaa monet teistä, että kun menee vuosikymmeniä ja te olette olleet töissä, te tapaatte niitä kavereita, jotka on nyt sitten jo vielä. Se on hienoa toimia sellaisten ihmisten kanssa, jotka on jo nuoresti tuntenut. Toisen kanssa te olette oppinut siellä kentällä tekemään monia juttuja, kokeneet loukkaantumisia ehkä, kokeneet onnistumisia ja epäonnistumisia, kaikenlaista, matkustaneet yhdessä, nuksuneet linja-autoissa ja koulujen lattialla ja mitä kaikkea teille on niin tapahtunut. Ja näistä sitten voitte olla tosi ylpeitä siitä, mitä te kaikki tässä teette. No, täällä on nyt pari meidän työntekijää, Ronkaisen Petri ja Mikko tässä. Voitte olla tosi onnellisia, että tällaisia ihmisiä työssä. Nämä ovat huippukavereita molemmat. Erittäin arvostettuja työntekijöitä. Meitä hienoa, että saatte tämmöisiä ihmisiä tänne joukkoon. Mutta oikein mukava, että olette tullut tänne. Toivotan kaikkea hyvää. Hyvää teille tähän työhön, mitä teette. Ja mitä kaikkia tarinoita olette sitten tässä. Näette lasten ja nuorten elämää rakentamassa. Ja mitä te olette itse kukin rakentamassa omaan elämään. Tämä jalkapallo ja kaikki sen, mitä teille tapahtuu. Tervetuloa Kareliaan. Ja älkää unohtako, että tästä voi tulla teille monelle opiskelupaikka. Yllättävän monet. Ja jos te jatkatte urheilijaa, niin kuin varmaan monet jatkatte, niin Joensuussa on tämmöinen kuin Joensuun urheiluakatemia, joka siis tarkoittaa sitä, että te voitte yhdistää sitä tavoitteellista kilpaa, ehkä monelle teille myös huippu-urheilu-uraa ja opiskelua. Tämä on Suomen paras paikka tehdessä. Jo siellä yläkoulussa, amiksessa, lukiossa, ammattikorkeakoulussa ja yliopistossa. Älkää unohtako tätä mahdollisuutta. Kiitos. Kiitoksia Pekka ja Karelia AMK. Ja haluamme tässä vaiheessa, Pekka ja Karpaa vielä, haluamme kiittää. On valittu Karelia AMK on vuoden yhteistyökumppani. Ja aivan uunituoreet lehmapyyhkeen. Saan tosta ja vähän suklaata, mutta lämmin kiitos sinulle ja Karelia AMK. Okei, kuuluuko? Okei, no hyvää iltaa. Lehmon pallo ja johtosuunnan puolesta, niin toivotan teidät kaikki tervetulleet tähän 2023 päätöstä.
Markoja olen toiminut niin kesäkuun alusta alkaen niin Lehmon Pallonkin johtokunnan puheenjohtaja. Muistan vaikka 2022-2023 nousee esille edustusjoukkueen kilpailullisen menestyminen sekä jokaisen juniorijoukkueen kehittyminen. Tästä esimerkkinä on päässyt Huuhkaja ja Elmari Koululle ja kahden joukkueen päässyt Huuhkaja liigaan. Lisäksi myös P-juniori-joukkue käynnistyy tulevana kautta. Kaikestaan itselle jäi päällimmäisenä mieleen tästä kaudesta peli-ilo ja innostus jalkapalloa, mikä näkyy jokaisessa tapauksessa. Että seuran toimiminen on jatkuvaa kehittymistä ja tiimipeliä niin pelikentällä kuin seurana itsenä. Koska haluamme tarjota hyvät tarkastusmahdollisuudet ja pelaajakoulun junioreista aikuisiin, tarve kiinnittää huomiomme myös haasteisiin ja kehittää niitä parhaalla mahdollisella tavalla. Mutta te joukkueet olette menneet pelillisesti eteenpäin. Me seurana haluamme kehittyä ja mennä eteenpäin ajan hengen mukaisesti. Tästä syystä, koska teidän mielipiteenne on tärkeä, olemme tehneet kyselyn, joka lähetetään huomenna sähköisesti joukkueiden taustoille ja vanhemmille. Toivomme mahdollisimman monen vastaavan tähän kyselyyn. Koska teidän äänenne halutaan kuulla, kun luomme strategiaa seuraavalle tulevina vuosina. Mutta tänään vietämme kauden päättäjäisiä ja on aika muuttaa kautta 2223 ja palkita teitä pelaajia ja taustalla vaikutteita. Tämä ei ole mahdollista ilman teitä 245 pelaajaa, kymmeniä valmentajia ja useita kymmeniä taustoja, unohtamatta vanhempia, jotka mahdollistavat lasten ja nuorten harrastamisen Lehmon Pallossa. Omasta ja johtokunnan puolesta kiitän teitä kaikkia kaudesta 2022-2023 ja toivon menestystä tulevalle kaudelle. Kiitos. Joo, Marko jo sanoi, että tämmöinen kysely on tulossa. Ollaan tuolla johtokunnassa laadittu tätä yhteistyössä ja huomenna sitten teille tulee linkki Jalkiksen kautta ja toivotaan, että mahdollisimman moni teistä antaisi palautteen ja annatte palautteen seuralle ettei joukkueelle. Eli tämä on palaute seuratoimi niin kuin tälle emoseuralle Lehpalle. Että miettikää, kun annatte palautetta, että tätä Lehpaa ette välttämättä sitä omaa juniorijoukkuetta. Ja tämä ei ole hirveän pitkä kysymys, mutta toivotaan, että mahdollisimman moni vastaisi tähän ja rehellisesti. Että tämä on se lähtötilanne, kun lähdetään sitä uutta strategiaa laatimaan ja toteuttamaan, niin nyt tiedetään, että missä ollaan nyt. Ja sitten kun strategiakausi on 2-3 vuotta, niin sitten katsotaan, että ollaanko me edistytty näissä asioissa, kun sitten uudestaan kysellään tietysti teidän mielipiteitä tästä, miten tämä toiminta on kehittynyt. Mutta ei mulla sen kummempaa tästä ylös. Jaha, kiitoksia Marko ja Mikko, mutta hei, mikä meininki? Onko yhtään hyvä? Joo! Niin hyvä, vähän enemmän saa. Nyt saa mölynä kunnolla. Koska eihän tää ole mikään juhla, jos ei ruveta palkintoja jakamaan. Ja siksi pyydänkin nyt sitten lastensarjojen ensimmäisen joukkueen, eli P16 ja 17 ja heidän toimijoitaan, niin voitte palkita ja näyttää videot. Tästä se alkoi.
Marraskuussa 2022. Ekat pelit. Pelattiin saumat ulkona. Ja hymyiltiin. Ja kun pelipaidat vihdoin saatiin, Ne päällä. Myös nukuttiin. oli pelejä, Menoa. turvaa, Rohkeutta. treenejä, Reilua peliä. mokkapaloja, Nam. yhtenäisyyttä, Tiukkoja tilanteita. huimaa kehittymistä, Voiton tahtoa. pettymyksiäkin. Onnistumisia. Jee! Tiimityötä, kavereita ja kannustamista, vauhtia, Ensimmäisiä eskariläksyjä. kohtaamisia kentällä, Ja kentän laidalla. kiusaamisen ehkäisemistä, Jokaisen huomioimista. jokaisen mukaan ottamista, Sekä hauskuutta. Kiitos. No niin, nyt sitten. Nyt olisi aika teidän 16-17 tulla tähän eteen riviin. No ei, Otto Hirvonen ja vastuuvalmentaja pojille ja tähän palkin. No, eli vuoden kehittyjä Simo. Vuoden pelaaja Topi. Tai Juuso. Ja vielä apua. Oli kaikki mitä pitikin. Meillä on mennyt uutta kausia. Pojalla on kehittynyt eteenpäin paljon. Kiitos. No niin, kiitoksia 16-17. Sitten onkin V15 vuorossa. Onko heiltä videotana? Eli V15 tuletteko tänne eteen?
ikinä unohtaa. Ei, sinne menee. Jes. Elikkä Sekasen Arttu on joukkueen apuvalmentaja ja nyt jouduttiin tyydymään meikäläisiin jorinoihin, ei ole nyt yhtään hienoa videoa saatavilla, mutta kausi aloitettiin silloin marraskuussa, siinä muutamat harkkapelit alle ja sitten ulos päästiin, niin pelattiin kortteliliigaa, Futiskaruselli parilla joukkueella ja sitten oltiin mukana myös piirisarjassa kahdella joukkueella. Pojat meni eteenpäin huimasti kauden aikana ja siitä hyvänä esimerkkinä meidän tämä kauden päätavoite-turnausreissu tuonne Saimaa-turnaukseen, niin sieltä voittoja lapsittiin mukavasti matkaa. Oli tosi huikea reissu meille siellä ja hauskaa oli. Et siinäpä se lyhykäisyydessään se kausi. Joo, minunkin puolesta terve kaikille. Olen Otto Kakkonen ja olen ollut nyt tämän kauan tässä vastuuvalmentajana pojille. Ja tämä oli myös ensimmäinen kaus valmentajana muutenkin. Eli aloitettiin ihan nollista ja pitkälle päästiin. Ja tämän kauden aikana, mitä nyt minun näkökulmasta jää kätteen tästä kaudesta, niin ehkä tärkeimpänä on meidän hyvä yhteisenkin. Poikien kanssa treenissä on mukavaa ja sitten poikien kehitys niin yksilönä kuin sitten joukkueenakin, että se on ollut huimaa se kehitys tällä kaudella. Pelattiin tosiaan paljon pelejä kauden mittaan, oli hyviä voittoja, onnistumisia ja sitten myös opettavaisia tappioita. Sitten pitää vielä sanoa se, että ehkä hienointa tällaisesti päävalmentajan näkökulmasta oli nähdä kaikkien poikien hymy siinä kentällä aina kun pelattiin tai treenattiin. Eipä mulla muuta, kiitos. Sitten joukkueesta 3 pokaalla palkittavaa pelaajaa, niin ensimmäinen pokaalipalkinto menee pelaajalle, joka on ollut hyvin ahkera myös omatoimisesti harjoittelemaan, ollut myös semmoinen pihapelejä kasaan kantava voima ja ei oikeastaan muita perusteluita väärin, eli joukkueen ahkerin harjoittelija Toivo. Ja sitten joukkueessa on hyvä, että meillä on monta semmoista pelaajaa, jotka tämän palkinnon ansaitsisi, mutta tsempparipalkinnosta siis kyse. Ja tämä pelaaja on yksi hyvä esimerkki siitä, että vaikka ne harjoitukset ei aina ole niin mielenkiintoisia, kun me yritetään niistä tehdä, niin tältä kaverilta ikinä ei tule valitusta, vaan kaikki tehdään aina villat päälle ja homma toistuu ja myöskin kentällä niin aina annetaan kaikkensa ja tämän kauden tsempparipalkinnon saa Aatos. Ja sitten joukkueessa on katsottu myös, että kuka on kaikkein eniten sitä omaa tasoa tuossa kauden aikana nostamaan ja kehittymään. Kaikki on tietysti mennyt hirveästi eteenpäin, tämä voitaisiin antaa ihan kelle vaan teistä, mutta mietittiin valmennuksen kanssa, kuka tänä kaudella tämän sitten saa, niin ei ole nyt paikalla, mutta Leo B. siitä toimitetaan hakenut sitten.
naisjoukkue 13-14 ja katsotaan heitä videoon. Moi kaikille, eli me on P34 joukkueenjohtaja toista vuotta. Meidän joukkueessa on tällä hetkellä 25 innokasta pelailijaa. Ja vähän esittelen taustoista. Meillä on apuvalmentajana Aleksi, sitten meillä on rahastovalmentajana Paula, sitten maalivahtivalmentajana Rasmus ja Toni päävalmentaja ei päässyt tällä hetkellä paikalle, eikä myöskään toinen apuvalmentaja Tommi. Mutta uutena tulevalle kaudelle meistä aloittaa Masada on aloittanutkin jo tämän uuden kauden valmentamisen päävalmentajana. Sitten meillä on sometiimissä ja valokojana Tiina ja muita myös.
vanhempia siellä taustajoukoissa, kahvila vastaavia, mitäs näitä muita titteleitä on, niin lyhyesti ja ytimekkäästi. Sitten mä annan Aleksille vetovastuun kautinnoista. Joo, morjesta. Itse kanssa Aleksi tosiaan apuvalmentajana ollut ja Olmi pitäisi palkita. Monta enemmän halusi palkita, mutta aika on rajallinen, niin koetellaan tällä kohtaa. Ja valitettavasti just meidän vastuunvalmentaja viime kaudella päässyt paikalle, niin olen sarnan perusteella ja löytynyt näille valinnoille paremminkin. Nyt huomaan heti, että yksi palkitusta ei ole paikalle päässyt, mutta lyhyesti niin perusteluja tällä kertaa, niin vuoden tulokkaana Joona Myyrä. Sitten palkittaisiin kauden aikana kehittynein pelaaja. Ja tällä pelaajalla on tapahtunut huikeata kehitystä monella osa-alueella tällä kaudella. Ja erityisesti itseluottamuksen kanssa on tullut suuria parannuksia tällä kaudella. Ja se näkyy tuolla kentällä ihan päivittäin kentän ulkopuolella. Ja on ollut tosi hieno seurata, miten on kehitystä tullut tämän asian suhteen. Ja nykyisin pelataan, niin huomaa, miten ääntä käyttää rohkeasti. Aikaisemmin vähän hiljaisempi kaveri, niin nyt oikein vaatii niitä syöttöjä kaverilta. Ja haluaa pelejä olla mukana. Ja vuoden kehittyneen pelaaja tänä vuonna on Aleksi Räty. Sitten vielä olisi vuoden pelaaja. Tämä pelaaja on erittäin aktiivinen kaikessa, mitä meidän joukkojen toiminnassa tapahtuu. Eli harjoituksissa läsnä, peleissä läsnä, kaikissa muissakin tapahtumassa iso osallistumisprosentti. Ja tässä huomaa myös, että omatoiminen harjoittelu kannattaa ja palkitsee. Kehitys tulee jatkuvasti. Ja on todella sellainen periksi antanut tyyppi joukkueessa. Taistelee kaikista tilanteista pelissä loppuun asti. Ikinä ei luovuta. Ei pääse koskaan vastustajan helpolla. Tänä vuonna vuoden pelaaja Arvikko. No niin, annetaan vielä kerran apua. Unohdin tuossa alussa esitellä itseni ja tässä vaiheessa aika hyvä kävi. Voitte mennä paikalle. Kiitos. On Hutikaisen Sanna ja johtokunnan uusi jäsen, mutta erityisesti
T15 jalkapalloäijä kioski vastaan. Mutta katsotaan sitten. Mä oon tässä T12. En oo siirtynyt T12. Katsotaan meidän videosta. Mä oon Jare. Mä oon Veikka. Mä oon Luka. Mä oon Piet. Mä oon Ekku. Mä oon Nuutti. Mä oon Severi. Antto. Simo. Noa. Sakari. Aatu. Miska. Mikke. Leo. Viljami. Luka. Eemeli. Karo. Lahtisokkeri. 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 Kauvala. Lahtisokkeri. Pelireissu. Turnaukset. Pelireissu. Semifinaali häviö. Pelireissu. Paras. Hyvä. Pelireissu. Hyvä. Hyvä. Kannustava. Paras. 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 Joukkuekavereita. Hyvät valmennus. No, hyviä kavereita. Kavereita. Hyvä joukkuehenki. Hyvä valmennus. Hyvä joukkuehenki. Suomi! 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 Joo, kyllä. Moi! Ollaan siis P12-joukkue ja mä oon meidän nykyinen vastuuvalmentaja Ruokolaisen Antti ja sitten täällä on pelaajien lisäksi meillä huoltaja Tomi tässä, sitten toinen huoltaja Kalle, niin sanoo, että vanhempi ja nuorempi huoltaja, sitten joukkueenjohtaja ja maalivahtivalmentaja Penttisen Mikko, sitten toinen valmentaja Karisen Mikko ja Marko, joka oli vielä tällä kaudella myös meidän joukkueenjohtaja. Edelleen semmoisen taustavaikuttajan jossakin se. Ja Sanna tietysti sitten joskin vastaan tuolla meillä eikä missään meidän niin sanotusti. Joo, pojat siinä kiteytyikin hyvin, että mitä kaudesta oli jäänyt mieleen. Paljon pelattiin futsalia aika talvella ja Kupoliigaa ja Palloliiton piirisarjoja ja sitten parilla joukkueella. Turnausreissut oli ne, mikä vahvasti oli sieltä jäänyt mieleen, eli Lahtisokkeri ja Kouvolan turnaus ja Tykkimäki turnaus, jossa kävi silleen, että kun kahdella joukkueella pelattiin, niin jommassa kummassa sitten toinen joukkue pääsi vähän menestystä vaihtamaan ja toinen sitten kokemaan karvaita tappioita ja vähän pettymyksiä. Kaikkihan nämä kuuluu tähän lajiin kasvattiin. Ja palkintoja varmaan sitten seuraavaksi. Tämä on aina se vaikein hetki valmentajille, kun haluaisi niin montaa tässä muistaa ja tosi moni se ansaitsisi, mutta joku kolme on valittava. Ja ensimmäinen palkittu tulee tämmöiselle vähän nuoremmalle pelaajalle, tuli viime vuosi sitten syksyllä joukkueeseen ja silloin kun vähän mietittiin, että mikä se on se oikea rooli joukkueessa, niin pelaaja oli vähän sitä mieltä, että me hyökkäämään maaleja tekemään tietysti. Aika nopeasti sitten kävikin ilmi, että tämän pojan vahvuudet on aivan ehdottomasti siellä puolustuspäässä ja hänestä kehkeytyi sitten tämmöinen erittäin luotettava puolustuspään pelaaja, kova otteinen, varma ja periksi antamaton kaveri ja vuoden tulokas on Simo. No niin, Simo saa valkiotusen myöhemmin.
Seuraava palkinto menee pelaajalle, jolla oli jo joukkueensa tullessa yksi tämmönen oikein poikkeuksellinen ja erottuva vahvuus, joka heti pisti sit silmään siellä ihan ekoissa harjoituksissa, mutta nyt varsinkin tämän kuluneen kauden aikana niin hän on pystynyt monipuolistamaan itseänsä jalkapalloilijana ja ehkä sitten saanut sitä kautta, kun on tämmöistä muuta kehittymistä tapahtunut niin paljon, niin myös tämä huippuvahvuutensa on vielä paremmin paljastettu sitten joukkueen avuksi. Ja tämä vahvuus, mistä puhuu, on nopeus ja räjähtävyys ja vuoden kehittyjä on Aatu. Sitten vielä yksi palkinto. Tämä pelaaja on sellainen pelaaja, että kun panokset ja pelit kovenee ja tarvii miettiä, että ketä siellä kentällä on, niin tämä on varmaan ensimmäinen nimi, joka sinne aina ollaan laittamassa. Äärimmäisen luotettava, varma pelaaja, pelannut ehkä enemmän keskikentällä tai puolustavissa rooleissa. Ei ehkä ole mitään semmoista häikäisevää tiettyä ominaisuutta vaan yksinkertaisesti peruspelaamisen taso on äärettömän korkealla tasolla ja kuten myös asenne, myös johtaja-ominaisuuksia löytyy. Ja vuoden pelaaja on Sakanen. Yes, sitten vielä mitali. Kiitos. No niin, nyt päästään vielä kaksi joukkuetta ja tytöt 11-13 ja katsotaan heidän vielä.
puolestani olen uunituore joukkuejohtaja tässä joukkueessa. Toisena joukkuejohtajana toimi Ari Soini. Joudun lunttaamaan sitten myös täällä tässä kuukauden kokemuksella. En välttämättä kaikkia asioita osaa kertoa muistista. Tuossa videolla tärkeimmän varmasti jo tulikin, mutta kiitokset sieltä vielä puuttui. Eli vielä erityisesti haluan esittää kiitokset tästä menneestä kaudesta ensinnäkin aikaisemmalle joukkuejohtaja Iskolle, joka on tehnyt pitkään tosi hyvää duunia porukan kanssa ja vaikka oma tyttö lopetti, niin sen jälkeen vielä jatkuu monta kuukautta. Ja hienoa työtä on tehnyt siinä hommassa ennen sitten, kun tämä kahden vaihto meillä tässä syksyllä sitten tuli. Ja meillä on muutakin muutoksia siellä, niin kuin videolta tuli esiin, niin Sati on jättäytynyt nyt pois valmennustoiminnasta ja vaikka onkin jo uutta kautta, niin saa varmasti kiittää myös meidän uusia valmentajia, jotka tuli paikkaan mitä loppuvuodessa. Kiitos myös Helille ja Suulille. Ja toki taustatiimille ja vanhemmille sekä tytöille. Yhdessä ollaan enemmän. Ja sitten palkintoa vielä. Tähän mä jouduisin tunttailemaan vähän täällä. Eli palkintoraadissa meillä on toiminut viime kauden valmennustiimi ja edellinen joukkuejohtaja. Ja ensimmäinen palkittava meillä on voitontahtoinen ja tuurinopea hyökkääjä. Kehittyi erityisesti puolustussuunnan pelaamisessa. Ja itsekin on kentällä nähnyt, että periksi hän ei anna silloin, kun siellä on taistelutilanne. Eli Vilma soitteli. Ja seuraava palkinto menee maalivahtitoiminnasta. Tällä pelaajalla on ihan hurja kehitys maalin suulla ja monia torjuttuja vetoja ja rangaistuspotkuja ja on älyttömän tärkeä lenkki ollut tässä joukkueessa. Venla Rannisauri menee seuraavaan. Ja kolmas palkinto menee joukkueen nuorempaa edustusta. Edustavalle pelaajalle, joka on muita innostava ja tsemppaava pelaaja, on ahkerasti käynyt treeneissä ja kehittynyt myös taidollisesti vuoden aikana. Maija Pietilä. Kiitoksia myös tytöille kovasti, koska te teette tästä hommasta semmoista kivaa ja innostavaa ja huippua. Teillä on loistava joukkue ja samalla meiningillä tulevaisuutta on.
10-11 joukkueen puolesta. Minä olen Janne, huoltajana tässä joukkueessa, saanut kunnian toimia pari vuotta. Meidän joukkue oikein taustojen tehotiimi, 2 joukkueen johtajaa, Lotta ja Heidi ei kumpikaan päässyt tänään paikalle. Huoltaja heitettiin kehiin, mutta huoltajiltahan tunnetusti sujuu kaikki hommat, vai mitä voi? Kaiken kaikkiaan meillä on ollut todella hieno taustatiimi tällä kaudella, kaiken kaikkiaan noin 10 aikuista pitämässä huolta näistä vesseleistä ja eri tapahtumista. Enimmillään syksyn aikana tähän joukkueeseen kuului melkein 40 poikaa. Niin siellä oli kentällä aikamoinen hulina aina ja treenien alussa kävi vähän valmennusta säälissä sinne, kun omankin pojan toi kentälle ja näki, että mikä meininki siellä on. Mutta siitä joukkueen johtajat ja kaikki taustat haluan osoittaa pojille erittäin lämpimät kiitokset, että miten hienosti pojat osaa käyttäytyä. Ja sitten kun keskitytään treenaamiseen tai pelaamiseen tai mitä vaan valmennus haluakin poikien tekevän, niin silloin kaikilla on 100 lasissa ja häröily on aiempiin vuosiin verrattuna vähentynyt huomattavasti. Kauden päätapahtumana meidän joukkueella oli Pori-kappi heinäkuussa. Oltiin 500 kilometrin päässä kotoa 3 yötä 4 päivää. Ja itselle ainakin yhtenä kohokohtana ja todennäköisesti pojillekin juttujen perusteella sitä reissulta jäi meressä meidän yhteinen uintireissu. Silloin sattui hienot säät ja tosi komeat kelit oli pelaillakin. Ja turnaus ja sekin reissu meni näiden mestareiden kanssa niin erittäin hienosti. Kiitoksia kaikille vanhemmille, taustatyötä tekeville, pojille ja valmennukselle. Ja yksi yhteistyöryhmä, joka kanssa ansaitsee kiitoksen, niin on sponsorit. Tällä kaudella siirryttiin kaikissa turnauksissa käyttämään linja-autoa silloin kun oltiin reissun päällä ja se nostaa huomattavasti kustannuksia ja kustannuksia on saatu sponsoreiden avulla todella hyvin katettua, että sponsorit ansaitsee kyllä ison kiitoksen ja sitä työtä meidän on kehitettävä tulevaisuutta varten. Ja seuraavaksi kun päävalmentaja puhuu, niin selviää osa ainakin syytä, että minkä takia kassaan on saatava entistä enemmän kerättyä euroja jatkossa. Kiitos. Joo, moro kaikille munkin puolestaan. Häni ja Matias. Joukkojen vastuuvalmentajana toista vuotta oli ja tälle kaudelle yhdistettiin noin 10 ja 11 syntyneet pojat ja olihan tuossa 08 ja 09 useampi kaveri ja siitä on 1-12 syntyneet. Huomaat, että se ikähaitari ollutkin, että siitä pitää antaa kaikille pojille iso kiitos, että pystyy toimimaan jopa 4 vuotta vanhemman kaverin kanssa jalkapalloreineissä. Tosi hieno nähdä valmentajan silmin ja tälle kaudelle tuossa syyskerroksessa siirryttiin isolle kentälle ja peli muuttui aika paljon ja sitä ollaan opeteltu ja nyt tässä on näitä 11 syntyneitäkin usein kavereihin, niin mitä Jannekin puhuu äsken, että tarkoitus lähtee Huuhkeen liigaa omana joukkoina ja sitten Pohjoisen liiga karsintaan. Isoja pelejä on tulossa ja innolla odotan niistä. Hieno kausi oli täällä, mutta toivon, että ensi kausi on vielä hienompi sitä kohtaa. Ja sitten pitää kiittää vielä kaikkea ja etenkin noita joukkoja, että ilman niitä en pystyisi kyllä aloittamaan mitään, vaikka pojat on mahtavia. Tarvitaan taustoja tuolle, jaksaa tehdä ja hieno työ on kyllä täällä. Kiitos kaikille, hieno nähdä teitä kaikkia lehtalaisia täällä. Meidän joukkueen palkinnot menee seuraaville pelaajille. Ensimmäinen on vuoden tulokas. Tänään sain itse asiassa sähköpostiviesti, että hän on valittu Huuhkeen-liigaa Itä-Yhdistelmän joukkueen. Siitäkin voi antaa uploadit samaan, mutta vuosi sitten tuli tähän joukkueeseen ja nyt lähdössä sinne, että
Tosi hieno kehitys kaikin puolin. Maaleja tuli vajaa 43 eri sarjassa. Joka reinessä käytännössä paikalla ja upeita tekemistä joka reinessä. Vuoden tulokas Niklas. Ja sitten seuraava kategoria, vuoden kehittynein. 2 vuotta on tätä pelaajaa valmentanut. Jälkimmäinen kausi todella hyvä kausi. Yllätyin, miten hyvä hän oli tällä kaudella. Valmennuksen kanssa puhuttiin, miten paljon hän on kehittynyt ja taustalla kuulin joukkojen ehkä enemmän näin tätä kaveria. Ihan eri ihminen, ihan eri pelaaja. Tätä vauhtia kun kehittyy, niin ei tiedä missä pelaa jatkossa. Vuoden kehittyneen Jose. Ja sitten viimeinen kategoria vuoden pelaaja. Tällekin olisi voinut antaa useammalle pelaajalle, mutta päädyttiin siihen valmennuksen ja muiden kanssa, että tälle pelaajalle annetaan, koska hän on auttanut myös meidän joukkoita, kävi auttamassa nuorempia, Uhkaliigassa pelasi todella hienosti, mitä olin katsomassa. Vormo avauskokoonpano pelaaja käy reeneissä, eniten pelejä pelastaa, mikä on eniten reenejä käytännössä. Joukkueen aivot, voisiko sanoa, löytää murtavat syötöt linjan taakse. Aina hieno nähdä, kun hän tulee reeneihin ja millä tavalla hän tulee reeneihin. Näyttää muille malliin, vaikka kuuluu joukkueen nuorempiin. Vuoden pelaaja Anton. Kiitos kaikille. Tässä vaiheessa haluan sanoa, että valmentajat käyvät tämän tilaisuuden jälkeen hakemassa sitten noita mitalleja, jotka ei ole paikalla, ne saapi kaikki sitten tämän palkinnon. Mutta eikö niin, nuoret, eikö anneta vanhemmille aplodit tässä vaiheessa? Ja nyt lähdetään sitten vielä palkitsemaan seuran palkinnot. Ja ensimmäinen menee vuoden perheelle. Ja etunimet on tämmöinen Maiju, Arttu, Lassi ja Venla, eli perhekissa kaikki. Intohimo jalkapalloa näkyy hänen jokapäiväisessä tekemisessään. Tehnyt työtä niin seuran eteen kuin joukkueiden, joissa vaikuttanut.
Vuoden vapaaehtoisen palkinnon saa seuran entinen varapuheenjohtaja Antti Ruola. Sitten annetaan palkinto vuoden poikajuniori. Huikean monipuolinen urheilija, valtava ja nopea juoksija, joka pääsee vastustajilta karkuun ja maalintekoon. Vuoden poikajuniori on Toivo Takainen. Syli täynnä palkintoja. Onnea Toivo. Sitten palkitaan vuoden tyttöjuniori. Ahkerasti oman joukkueen harjoituksissa, omatoimiharjoittelua, myös poikien mukana treenaamassa ja peleissä. Joukkueen todellinen maalikuningatar. Vuoden tyttöjuniori on Bella Laisten. Erityiskiitokset tyttöjalkapallon eteen tehdystä työstä. Eli Kati Juntunen, mutta hän ei taida olla nyt paikalla. Toimitetaan Katille ja annetaan hänelle. Sitten vuoden valmentaja. Elää ja hengittää jalkapalloa. Huomioi kaikki, keskusteleva ja kuunteleva. Osaa kunnioittavasti perustella näkemyksensä. Nuoresta iästä huolimatta vuoden valmentaja Matias Hänninen. Vuoden pelaajasta toosti. Hyvin kuva kyllä tämä ensimmäisen kympin aikana ollut. Juurikin sitä mitä odottaa saattoi. Hyvä kääntänyt vasemmalle puolelle Boso. Lähtee haastamaan 16 kulmia kohti. Rani Gaia saa pelattua ja Bosolle oikea jalan laukkaus. Hyvä on myöskin Minkkisen torjunta. Kulmattu nyt 1-4. Vieras joukkueen Pechinen. Hyvä ajatus pelaa Chipillä tuonne boksi sisään. Vasemmalla jalalla kohti Ramaningaita. Siinä on avausmaali erittäin lähellä, mutta vähän jää jotenkin lepsuksi nyt tuo Ramaningaien viimeistely. Kertaalleen pelannut myöskin tuolla Venetsian edustusmiehistössä kapilottelussa. Muutoin vielä siellä edustusjoukkueen ottelut jääneet vähin. Tarvonen, pääseekö kääntymään? Kyllä pääsee Minkkiseltä jälleen. Loistava torjunta. Paavola laittaa Huttuselle. Huttuselle hyvän näköinen pallo tänne vasemmalle puolelle. Boso keskityspalloa keskustaan. Ramaningainen pääsee takanurkalta vielä kokeilemaan ja on vaikean näköinen tilanne siinä kotijoukkuun. Pechine, hyvän näköinen pallo sinne etualueelle ja taitaa poppiko peräti sisään. Vielä viime hetkellä saa Minkkinen sinne heittänyttyä maaliviivalla pallon tielle. Todella lähellä on siinä avausmaali. Urahousuista. Muistetaankohan tämä vuoden pelaaja urahousuista? Ei ehkä, vaan häntä kuvataan näin. Monessa ottelussa man of the match. Häikäisevän hyvä myös liigajoukkuetta vastaan. Vuoden pelaaja on Juuso Mikkinen.
Lea Juuso. No niin, tilaisuus alkaa olla loppua kohti. Kiitoksia teille kaikille. Ja kentällä tavataan ja muistakaa hakea täältä vitaaliyhteydessä paikalla. Kiitos teille ja oikein hyvää joulua. Kiitos.